Terve! Se on sitten langattoman tietoliikenteen VLANin harjoitus. Tämmönen kotivideo ja Joni Frondelius tässä tekemässä. Tässä näkyy nyt tuolla alempana on tuo Asus'en VL500G Premium versio 2 reititin. Ja siihen tulee netti tuolta Intenon X5668 modemilta. Eli ne on verkkopiuhalla vaan kytketty toisiinsa ja tämä menee tänne Asus'en vaniporttiin, tulee sitten tänne suoraan ja sieltä se alkaa toimimaan. Siitä on laitettu USB-kovalevy ja USB-tulostin tänne portteihin ja sitten on tämä johto, joka menee tuosta LAN-portista tonne. Tuossa näkyy vähän pimiä tässä, mutta tässä on Raspberry Pi mustassa kotelossa, niin sitä ei oikein tahon näkyä tässä valossa. Ja tässä Asus'en reitittimessä on 2 antennia. Ja tässä on tämä ulkoinen antenni, mikä näkyy, ja sitten tuolla sisällä on toinen sisäinen antenni. Ja niillä riittää ihan hyvin tuo langattoman verkon kantavuus. Eli täällä on ihan tämmönen normaali talo täällä ja tänne työpisteeseen se nyt yltää ainakin ihan hyvin, että täällä on tullut käytettyä läppärillä toimii langaton verkko hyvin. Tuolla tabletilla tahtoo olla vähän huonommin se verkkosignaali, että se vähän huonompi mitä tietokoneella yleensä. Ja sitten on vielä toinen läppäri kanssa tuolla, että sekin on ihan langattomassa verkossa hyvin on toiminut. Ja yleensä käytetään tällä alueella ja jos tarvii, niin on laitettu sitten tänne lastenhuoneeseenkin asti sitä langatonta verkkoa. Tai siis tietokoneetta on laitettu tänne, jos on tarvinnut. Mutta langaton verkko yltää ihan hyvin näihinkin huoneisiin. Ja no yleensä tässä on vähän eessä kuitenkin tuota tavaraa sen takia, ettei lapset menisi niin paljon räpeiltämään sinne. No, voi laittaa vähän piiloon niitä. Ja no se kovalevyltä on ihan hyvä katsoa niitä kaikkia elokuvia ja tämmösiä. Hei! Missä ei oo Ente? Ja lapset kahtoo muumeja sille ja lastenohjelmia. Ja mitäs tässä muuta kertois? Ulos asti se ei oikein kunnolla riitä tuo verkko, mutta eipä sitä tarvikaan kovin paljon ulkona käyttää. Sisällä toimii ihan hyvin. Se riittää tähän touhuun. Langattomassa verkossa ei ole nyt mitään suojausta. Mutta kyllä se ihan, ei tässä ole naapureitakaan kovin lähellä. Lähin naapuri on yli 100 metriä sinne, että ei se nyt oikein naapureille asti kuulu se verkko. Vielä olisi minuutti aikaa, mitä pitäisi tähän selittää, niin loppuu jo asia kesken. Mutta katsotaan, että vaikka näkyisikö täällä mitään tilassa vaikka. Eli tähän on ihan hyvä tämä kantavuus, että ei ole mitään ongelmaa. Se mun elokuva jäi kekkeen. Joo. Tuossa on vähän reitittimen. Reititin näyttää tuommoiselta tuo asetukset siitä. Mä haluan katsoa. Eipä tässä nyt sitten kummempia.
Kiitos, hei!